Korpi Forest ja Tauko Torstain, moi. Lomakausi enemmän tai vähemmän ne vielä liikkeellä ja meneillään, niin loma-asiat pyörii mielessä ja sellainen ajatus tänään, että miten sä pääset parhaiten irti niistä työasioista tai siihen lomamoodiin. Että onko sulla hyväksi se, että sä teet jonkun tietyn asian, lähdet jonnekin, vai mitä? Mitä se on, että millä sä niinku irtaannut sit sun työstäs helpoiten sen ihan siihen loman alkuun? Tai se olisi varmaan se tavoite ainakin. Niin kerro ihmeessä, mikä on sun tapa irtaantua työstä, kun lähdet lomalle. Tauko Torstain, kiittää. Moikka!